Mä vaan katsotaan, kun te perättään saa tarttua katsomaan, mitä taas täältä Subnautica Below Zeron parista. Ja eilen mä tosiaan julkaisin sen ekan videon tästä. Ja nyt kun siinä ei tosiaan ollut sitten alkujuttu, niin se tulee tässä erikseen. Elikkä mä näytän tämän tässä. Tähän oli siinä jo tää näkyykin siinä videosta ihan alku. Tämä kohta, elikäs joo mä ollaan, no mä voin näyttää tässä. Eli me saadaan puhelu tästä. Tälleen. Sitten me vastataan jo tolleen. Sam, what's happening? A meteor storm. There was interference. It's closer than they thought. How long? Maybe 10 minutes. Jeff, do you read? I've been voided it. I translated the wake-up command. Your timing sucks. We're evacuating. Jeff! His last GPS check-in was at the cave entrance. I'm going up there. Roger that. Don't stay any longer than you need to. Joo, elikkä nyt tänne on siis tullut meteoriittimyrsky. Tuolla tippuikin noita meteoriitteja. Elikkäs me ollaan täällä tutkimassa tätä planeettaa. Sitten tää vaan, me herätään niinku tänne. Ja sitten täällä on tosiaan tää meteoriittimyrsky. Meidän pitäis evakoitu tuonne avaruusasemalle tuolla ylhäällä. Joten silleen, mut nyt mennään ulos varmaan. Ja meidän pitää löytää se yksi tyyppi ja sit lähteä. Elikkä tosiaan tässä sit taas lentää jotain juttuja. Mä en tiedä miten noi oikeastaan on. Tai oikeastaan niin ne varmaan menee tonne. Joo, mä en oikeastaan oo ajatellut aiemmin. Mut joo, tässä on tää meidän niinku väliaikainen tukikohta. Mut me ei nyt jäädä tänne. Meidän pitää mennä tonne, koska meillä on muutenkin vähän kiire, kun täällä on meteoriittimyrsky, tää on hajoamassa koko paikka. Elikkä joo, tuolla on jotain bugia. Tää on tosiaan Early Accessissa vielä. Tänne mä sanoisin videossa jo, mutta kumminkin niin täällä on just vielä jotain niinku tommosia bugeja. Ja silleen. Mut tässä on kai tää alus, mitä meidän pitäis mennä. Mut meidän pitää kyllä etsiä nyt se tyyppi eka, tai pitäis etsiä. Mut joo, minä varmaan nyt tänne päin. Täällä on jotain ihmekukkia. Tässä kohtaa mä otan tämän pelin grafiikat. Tää on kyllä aivan sairaan ihanat. Kattokaa tätä. Elikkä me täällä se tyyppi on täällä jossain. Tää jää muuten näyttää aivan sairaan hienolta. Siis tää on ihan. Mä en ymmärrä, miten tähän iski just salama, kun tässä on katto päällä. Vähän outoa. Mennään tänne. Mä tiedän tuohon. Tulee tuohon. Okei. Me ei varmaan pysty Joo, elikkä täällä on joku ääni ja sitten se menee jonnekin paikkaan. Oi, jos mä oikein ymmärsin, joten joo, en mä tiedä mitä se tapahtuu. Tai mitä tossa tapahtuu, mutta joo, mennään takas. Vai vitsi. Tähän tuli tämmönen varmaan sitten tänne päin. Mutta mä voin näyttää täällä mun PDAssa. Niin täällä on näitä paikkoja. Ei toi. Ladatut tiedot. Altera. Vierasperä. Niin täällä on kaikkea tämmöstä. Tää voitte pysäyttää tähän, jos te haluatte lukea nää. Mutta mä en varmaan näe kato, kun luulen, että tai tässä ainakaan tässä kohtaa ei vielä. Täällä näköjään nyt alkaa tulla vähän enemmän myrskystä. Meteoriitteja sataa vielä enemmän.
Meidän kuoleman todennäköisyys on noussut hirveästi. Eli se meidän pakoalus on lähtenyt. Se saattaa olla se toinen tyyppi, tai luultavasti on varmaan se toinen tyyppi, joka meidän piti etsiä, että se onkin mennyt tonne. Mä en ymmärrä vaan miten se, kun tuossa on yksi tie vaan, niin miten se on mennyt.